myöskin edelleenkin, ei pelkästään eilisen päivän tulosten perusteella, vaan muutenkin, kun katsoo tuota Fernando Alonson tallikaveria Lewis Hamiltonia, joka aloittaa Formula 1-uransa tänä viikonloppuna, niin kauden edetessä väitän, että tulee maailmanmestarillekin vielä tallikaverin kanssa kiire. Kiire kyllä sen verran kovan tuntunen kaveri on Lewis Hamilton. Mutta niin on tietysti Heikki Kovalainenkin, joka varmasti tulee pistämään myöskin kauden edetessä tallikaverinsa Giancarlo Fisichellan ahtaalle. Se on ihan totta, Timppa, ja varsinkin McLarenilla, jossa on aina noudatettu sitä filosofiaa, että molemmille kuljettajille annetaan yhtäläiset mahdollisuudet menestyä. Ja sitten vasta siinä vaiheessa, kun joku maailmanmestaruus saattaa olla jomman kumman kohdalla niin kuin mahdollisuuksien rajoissa, niin sitten saatetaan sitä peliä pelata vähän eri lailla. Mutta ainakin tuo ensimmäinen puolikautta, niin kyllä siellä sekä Fernando Alonso että Lewis Hamilton saavat täysin samanlaisen palvelun talliltaan ja näin ollen, niin ei todellakaan olisi mikään suuremman luokan ihme nyt. Eilisen päivän ja loppujen lopuksi tämän talven esitysten perusteella odottaa Hamiltonilta jo aika ajoin sellaisia suorituksia, että siinä on espanjalainenkin ihmeissään. Juttelin tuossa vähän ennen, kun kiipesimme tänne selostuskoppiin, niin McLarenin päällikön Aki Hintsan kanssa. Ja Aki sanoi, että hän on kanssa tässä nähnyt näiden vuosien saatossa erilaisen ryhmän Formula 1-kuljettajia. Ja Aki oli aika lailla valmis sanomaan, että niin hyvä kuntoista kaveria kuin Lewis Hamilton tällä hetkellä on, niin ei ole montaa häntä vastaan vielä tullut. Ja ne testit, joita he tekivät McLaren-ihmisten kanssa tuolla Kuortainen urheilupistolla talvella, niin siellä myöskin Kuortainen urheilupiston päällikkö Tapio Korjus oli sitä mieltä, että harvinaisen hyväkuntoinen mies kilpa-autoilijaksi.